niin, eli jatkuu ja nyt osku. No nyt me nyt hakata pitää. Mutta minulla ei ole soulsentia. Joten minun pitää mennä hakemaan sitä. Ja sitä soulsentiähän löytyy täältä näin. Jostain Netheristä, nimittäin se on sieluhiekkaa suomennettuna. Niille, jotka ei tiennyt tai ei osaa englantia. Mä luulen, että sä olis kyllä kuitenkaan tiennyt mikä on. Ellei joku ois sanonut sulle. Buu! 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 Niin just sulle. Ei kun sivulle. Ja puhuasi sivulle osku. Eero. Sanotaanko, että niinku... Miten sä voit mulle puhuta? Mä oon sanonut vaan niinku totuuksia. Sä oot puhunut vaan, että mä oon kaikki maailman paska ja semmoista. Sanot kaikista tolleen. Hei, sä oot nyt kreatiivista kamaa, niin hakkaapa 13 Witcheria samaan aikaan. Ei pysty. No hakkaa aina nyt perän jälkeen. Sitä paitsi kun ei itse saa voi niinku voikaa. Mitenkä niin? No se on vaan semmonen jännä homma Aina kun... kun yksi Witcheri on tapettu, niin se voi ottaa toisen. Mutta se on silleensä niinku ylimahdotonta. Kuitenkin. Ja mikäs näistä portaalista on sitten toimiva? Tämä kai. No mietipä. Nonni! Ei! Ei, no... No niin, nyt mennään hakkaamaan Witcheria turpaa. Minä menen kauas pois sinne. Eero akku väissä. Okei. Siinä kyllä riittää aika paljon, tai 15%. Se on ihan sopiva määrä meille. Koskaan laiska teen sen nyt tässä. Ai! Samperi! Mulla olisi vähän pahempiakin vihollisia kuin te. Noniin. Ja näin. Sitä ei muuta sitten kannata mennä halimaan. Tietoksi vaan. No. Näitte kohta miksi. No niin, näitte nyt. Niin pitää se räjähtää. Ja mie muuten aikaisemmin sanoi, että tää ei tarvitse kovinkaan paljon bovia. Olin väärässä. No niin, mulla loppu nuolet nyt. Perkele Witcher. Oot saatana homo, perkele, jumalauta. No niin, kun Vorli on se minun varassa. Ui. Mitäs tästä tulee?
En tiedä, tää on survalilla. Tai adventurella oikeastaan. Where is Wither? Hemmetti, are you getting me? Taasko? Koitis, taasko? Se muuttuu aina näkemättömäksi. Ei tällä kertaa. Eipä tällä kertaa. Etpä tällä kertaa sitten muuttunut näkymättömäksi. Eikö? Hyvä nimittäin, se olisi ollut aika paskamaista. Tämä olisi ollut aika itsepäistä, sanoisinko. No niin. Sitten vauhtellaan hakkaamaan sitä. Mie vaan